on se koulutunneista olla etänä koronan jälkeenkin? Koronan jälkeen niin silloin palataan niin sanottuun niin kuin normaaliin tapaan käydä koulua. Eli silloin kun se on mahdollista, niin silloin pitää sinne kouluun kyllä mennä ihan samalla tavalla kuin mitä piti mennä ennen kuin tämä koronakriisi alkoi. Mutta varmasti on niin, että me kaikki opitaan aika paljon siitä, millä eri tavoilla voidaan opetusta järjestää. Ja me ei olla koskaan aikaisemmin Suomessa edes kokeiltu etäopetusta siinä laajuudessa kuin mitä nyt on tehty. Ja tämän kevään jälkeen niin opitaan sekä se, mikä toimi hyvin ja se, mikä toimi huonosti. Ja kun me mietitään, millä tavalla opetusta sit tulevaisuudessa tehdään, niin varmasti voidaan hyödyntää myöskin näitä kokemuksia. Mutta pääsääntö on kyllä se, että sitten kun palataan, niin sitten palataan sinne kouluun kyllä ihan paikan päälle. Onko reilua, että etäkoulussa toiset saa nukkua aamulla pidempään kuin toiset? Tietenkään se ei ole reilua, että toiset saa nukkua pidempään kuin toiset ja toisilla alkaa koulupäivä aikaisemmin. Mustakin tuntuu välillä, että tuntuu tosi epäreilulta, kun joutuu heräämään hirveän aikaisin ja lähteä kokoukseen, mutta se on meidän työtä. Meidän työtä on tehdä päätöksiä ja teidän työtä on käydä koulua ja oppia, vaikka sitten etäyhteyden kautta. Milloin mä ja kaikki muut, jotka harrastaa jotain, vaikka käy jossain pudisarkossa, niin pääsee taas harrastaa? Se on tosi tärkeää, että me harrastetaan joka tapauksessa etäyhteyksien kautta tai käydään vaikka potkimassa sitä palloa siellä ulkona ilman niitä kavereita tälläkin hetkellä. Mutta me juurikin kuunnellaan niitä asiantuntijoita, jotka tietää paljon paremmin, että missä se tauti ja millä tavalla se tauti etenee. Ja me mietitään nyt hallituksessa yhdessä just ensi viikolla ja seuraavalla viikolla, että olisiko mahdollista päästä harrastamaan sitten jo kesällä esimerkiksi, että voisiko päivä tämmöisiä leirejä esimerkiksi järjestää. Ja itse toivon, että se voisi olla sitten mahdollista, jotta olisi sitä ohjattua liikuntaa ja niitä kivoja valmentajiakin pääsisi sitten ihan oikeasti näkemään taas. Eli milloin pääsee taas näkemään isovanhempia ja muita näitä vähän iäkkäämpiä läheisiä? Jos minä vastaan tähän, se voi kyllä hyvin olla, että isovanhempia ei vähän aikaa voida nähdä. Fyysisesti totta kai on tärkeää soittaa puhelimella ja videoyhteydellä esimerkiksi sitten ottaa yhteyttä niin, että kuitenkin pidetään niihin läheisiin ja omiin perheenjäseniin yhteyttä, mutta on hyvin mahdollista, että itse asiassa aika pitkään aikaan ei voi sitten fyysisesti tavata omia isovanhempiansa, omaa ukkia, mummua, pappaa tai isoäitiä. Se ei välttämättä ole mahdollista, koska nämä henkilöt, ikääntyneet, kuuluvat riskiryhmään. He voivat saada helpommin sairaudesta sellaisen muodon, joka vaatii sairaalahoitoa ja joka voi olla vakavampi. Ja sen takia ihan jokaisen meistä tehtävä, vaikka se on hankalan tuntuista olla niistä rakkaista erossa, niin ihan jokaisen meistä tehtävä on nyt suojella omia isovanhempia ja omia läheisiä. Ja silloin se tarkoittaa valitettavasti sitä, että ei voida mennä isovanhemman syliin ja leikkimään. Tiedän, että on mun omallekin tytölle tosi hankalaa aikaa, kun on kova ikävä isovanhempia, mutta meidän kaikkien pitää nyt jaksaa tässä tilanteessa.